Oppitunti 1. Illallispäivän sovittaminen. Hei Anna, minulla oli ajatus milloin teemme suunnitelmia kokoontua illalliselle joskus pian. Oi, se on hieno idea, John. Haluaisin perustaa jotain. Entä huomenna illalla? Toimiiko se aikataulusi kanssa? Huomenna ilta olisi täydellinen. Voin tulla luoksesi noin 7, jos se sopii sinulle. Kello 7 kuulostaa ihanalta. Varmistan, että kaikki on valmiina. Millainen keittiö sinulla on tuulella? Huonan, entäs italialainen? Olen kaivannut herkullista pastaa ja ehkä lasillisen viiniä. Italia kuulostaa aivan jumalaiselta. Tiedän täydellisen pienen naapuruston trattorian, johon voimme tutustua. Siinä on niin kodikas, aito tunnelma. Kuulostaa uskomattomalta. En malta odottaa. Varmistan, että saan ruokahalua etukäteen, jotta voin todella nauttia. Haha, sama täällä. Minun täytyy ehkä jättää lounas väliin huomenna, jotta minulla on runsaasti tilaa kaikille hiilihydraateille ja juustolle. Se on henki. Selvä. Se on sitten treffit. Merkitsen sen kalenteriin ja varmistan, etten varaa mitään. Mahtavaa, teen samoin. Odotan sitä todella innolla, John. On niin mukavaa päästä nauttimaan herkullisen aterian. Ehdottomasti. Siitä on liian kauan, kun meillä on ollut mahdollisuus vain istua alas ja nauttia toistemme seurasta. Sovittu. Juuri tätä tarvitsemme rentouttavan illan, jossa on hyvää ruokaa, viiniä ja keskustelua hyvän ystävän kanssa. En olisi itse voinut paremmin sanoa. Selvä. Nähdään sitten huomenna kello 7. Tästä tulee fantastista. Täysin. Lasken tunteja alaspäin. Tämä on täydellinen tapa rentoutua pitkän viikon jälkeen. Varmasti. Okei, minun pitäisi luultavasti lähteä liikkeelle, mutta vahvistan kaiken uudelleen huomenna. Kuulostaa hyvältä, John. Odotan innolla saapumistasi. Ihanaa loppupäivääsi. Sinä myös, Anna. En malta odottaa. Ota kiinni huomenna. Oppitunti 2. Kotihoito. Huomenta, Anna. Tajusin, että on aika pestä koira. Hei John. Se kuulostaa tehtävältä. Pitääkö hän kylpyajasta? Ei todellakaan. Yleensä hän yrittää paeta, kun hän näkee veden. Se on tyypillistä. Koirat voivat olla niin hauskoja kylpyissä. Tiedä, minun on ensin lakaistava alue, jotta se olisi helpompaa. Hyvä idea. Puhdas tila auttaa pitämään asiat siistinä. Se on lakaistava hyvin pois ennen kuin aloitan. Oletko ajatellut käyttää hänelle jotain erityistä shampoota? Kyllä, minulla on niitä, jotka ovat hellävaraisia ja tuoksuvat hyvältä. Se on täydellinen. Mukava tuoksu tekee hänestä vieläkin söpömmän jälkeenpäin. Täsmälleen. Hän tulee olemaan pörröinen ja raikas. Onko vinkkejä pehmeämpään kylpyin? Yritä antaa hänelle herkkuja häiritäkseen hänen huomionsa kylvyn aikana. Se on hieno idea. Positiivinen vahvistus toimii yleensä hyvin. Varmasti. Se tekee kokemuksesta nautinnollisemman teille molemmille. Odotan innolla, kuinka hän reagoi kylvyn jälkeen.
Oppitunti 3. Maukkaita matkoja. Hei Anna, oletko maistanut paikallisia herkkuja viime aikoina? Hei John. Kyllä, minulla oli äskettäin hämmästyttävää katuruokaa. Se kuulostaa herkulliselta. Mitä pyritit? Minulla oli takoja ruoka-autosta. Ne olivat täynnä makua. Luota minuun, et tule pettymään, jos kokeilet niitä. Uskon sen. Onko sinulla muita suosituksia? Ehdottomasti. Entä tuoreita mereneläviä? Se on täällä paikallinen erikoisuus. Rakastan meren eläviä. Mistä se on paras paikka saada? Siellä on hieno satamaravintola, joka tarjoilee päivän saaliin. Kuulostaa täydelliseltä. Onko heillä ainutlaatuisia ruokia? Kyllä, heidän simkukkajuustonsa on pakko kokeilla. Se on täyteläinen ja kermainen. Tulee nälkä pelkästä ajatuksesta. Onko jälkiruokaehdotuksia? Sinun täytyy kokeilla paikallista marjapiirakkaa. Se on valmistettu tuoreista hedelmistä. Se kuulostaa ihanalta. Varaan tilaa jälkiruualle. Hyvä suunnitelma. Paikallisten makujen tutkiminen on osa seikkailua. Täysin. Rakastan uusien makujen löytämistä matkustaessani. Sama täällä. Jokainen ruokalaji kertoo tarinan kulttuurista. Oppitunti 4. Navigointi kaupungissa. Huomenta, Anna. Oletko keksinyt, kuinka liikkua kaupungissa? Hei John. Minulla on yleinen käsitys, mutta opettelen edelleen. Se voi olla aluksi hankalaa. Kerro vain kuljettajalle sen paikan nimi, johon haluat mennä. Tuossa on järkeä. Entä jos en tiedä nimeä? Voit käyttää maamerkkejä. Mainitse vain jotain lähellä olevaa. Tuo on hyvä vinkki. Onko sinulla jotain sovelluksia, joita suosittelet navigointiin? Kyllä, Google Maps on hieno. Se näyttää myös julkisen liikenteen vaihtoehdot. Täydellinen. Lataan sen ehdottomasti. Entä kävely? Kävely on loistava tapa tutustua. Monet alueet ovat jalankulkijoille sopivia. Rakastan kävelyä. Se auttaa minua löytämään piilotettuja helmiä kaupungissa. Täsmälleen. Saatat löytää söpöjä kahviloita tai kauppoja matkan varrelta. Pidän silmäni auki. Onko sinulla suosikkipaikka vierailla? Rakastan kasvitieteellistä puutarhaa. Se on kaunista ja rauhoittavaa. Se kuulostaa ihanalta. Lisään sen tutkittavien paikkojeni luetteloon. Hienoa. Suunnitellaan yhdessä päivä vierailulle. Oppitunti 5. Kieliseikkailut. Hei Anna, olen miettinyt kielitaitoni parantamista. Hei John. Se on hienoa. Mihin kieleen keskityt? Haluan puhua sujuvasti espanjaa. Se on niin arvokas taito. Täysin. Espanja avaa monia mahdollisuuksia. Oletko alkanut oppia? Kyllä, olen käynyt joitain verkkotunteja ja harjoitellut päivittäin. Se on hyvä lähestymistapa. Johdonmukaisuus on avainasemassa uuden kielen oppimisessa. Täsmälleen.
Yritän myös katsoa espanjalaisia elokuvia parantaakseni kuuntelutaitojani. Se on hauska tapa oppia. Onko sinulla suosikkielokuva? Nautin todella kokosta. Musiikki ja visuaalit ovat upeita. Rakastan sitä elokuvaa. Se on myös loistava tapa olla yhteydessä kulttuuriin. Varmasti. Harjoittelen myös puhumista sujuvasti puhuvien ystävien kanssa. Se on upea idea. Muiden kanssa puhuminen auttaa rakentamaan itseluottamusta. Kyllä. Ja mielestäni on hyödyllistä oppia uutta sanastoa kontekstissa. Täysin. Sanojen käyttäminen lauseis helpottaa niiden muistamista. Olen samaa mieltä. Onko sinulla muita vinkkejä sujumiseen? Yritä uppoutua niin paljon kuin mahdollista. Kuuntele musiikkia, lue kirjoja. Hieno ehdotus. Lisään sen opetussuunnitelmaani. Oppitunti 6. Jooga elämään. Huomenta, Anna. Olen halunnut sisällyttää joogan rutiiniini. Hei John. Kuulostaa ihanalta idealta. Oletko harjoitellut aiemmin? Vähän, mutta en ole kovin kokenut. Mistä minun pitäisi aloittaa? Voit aloittaa tekemällä yksinkertaisia jooga-asentoja. Ne ovat helppoja ja tehokkaita. Hienoa. Mitä asennuksia suosittelet aloittelijoille? Downward Dog ja Child's Pose ovat täydellisiä aluksi. Olen kuullut niistä. Mitä hyötyä voin odottaa joogasta? Jooga parantaa joustavuutta, vähentää stressiä ja parantaa keskittymiskykyä. Nuo kuulostavat upeilta. Kuinka usein minun pitäisi harjoitella? Jopa muutama kerta viikossa voi tehdä suuren eron. Se on hallittavissa. Pitäisikö minun seurata videota vai mennä kurssille? Molemmat vaihtoehdot hyviä. Kurssit tarjoavat opastusta, kun taas videot antavat sinulle joustavuutta. Taidan kokeilla ensin joitain verkkovideoita nähdäkseni, mistä pidän. Se on fiksu valinta. Löydä tyyli, joka resonoi sinua. Olen innoissani aloittamisesta. Jooga tuntuu olevan loistava tapa rentoutua. Oppitunti 7. Reittiohjeiden etsiminen. Hei Anna, anteeksi. Voitko auttaa minua löytämään lähimmän rautatieaseman? Hei John. Varma. Se on vain muutaman korttelin päässä. Onko sinulla karttaa? Tiedän, mutta en ole varma kuinka lukea se oikein. Ei hätää. Seuraa vain päätietä, niin näet opasteet. Se kuulostaa helpolta. Kauanko siellä kestää kävellä? Sen pitäisi kestää noin 10 minuuttia, jos kävelet tasaisella tahdilla. Hienoa. Onko jotain maamerkkejä, joita minun pitäisi taikkailla? Kyllä. Ohitat matkallasi suuren puiston ja kahvilan. Täydellinen. Se auttaa minua pysymään orientoituneena. Entä jos missaan aseman? Pyydä vain joku matkan varrella, ihmiset auttavat yleensä mielellään. Hyvä neuvo. Pidän sen mielessä. Onko rautatieasema kiireinen? Se voi olla, varsinkin ruuhka-aikoina. Valmistaudu vain väkijoukkoon.
Kiitos huomioista. Pidän varmasti ajan silmällä. Tervetuloa. Kerro, miten matkasi etenee. Aion. Arvostan apuasi tässä. Oppitunti 8. Rantasuunnitelmat. Huomenta, Anna. Ajattelin mennä rannalle tänä viikonloppuna. Hei John. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Mitä rantaa olet ajatellut? Harkitsen Sandbergia. Olen kuullut siitä ihmeellisiä asioita. Sandy Beach on kaunis. Hiekka on pehmeää ja vesi kirkasta. Täsmälleen. Olen nähnyt kuvia, ja se näyttää niin kutsuvalta. Aiotko tehdä jotain erityistä ollessasi siellä? Haluaisin uida ja ehkä kokeilla rantalentopalloa. Se kuulostaa hauskalta. Pidän myös lentopallon pelaamisesta. Meidän pitäisi kutsua lisää ystäviä mukaan. Mitä enemmän, sen hauskempaa. Kyllä. Rantapäivä on aina parempi ystävien kanssa. Tiedätkö, onko lähistöllä hyviä ruokapaikkoja? On olemassa muutamia ruokakojuja, jotka myyvät herkullisia välipaloja ja juomia. Täydellinen. Voin jo kuvitella nauttivani kylmiä juomia rannalla. Minä myös. Tehdään suunnitelmat päätökseen ja tehdään siitä mahtava päivä. Täysin. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan auringosta. Oppitunti 9. Vauvan röyhtäily. Hei Anna, olin eilen serkkuni luona ja se oli hauskaa. Hei John. Mitä niin hauskaa tapahtui? Kun vauva oli syönyt, tätini taputti vauvaa selkään, kunnes vauva röyhtäisi. Se on niin söpö. Vauvat voivat olla niin hauskoja pienten omituisuuksiensa kanssa. Tiedättäen. Ja sitten vauva hymyili kuin olisin ylpeä röyhtäyksestä. Se on ihanaa. On hauskaa, kuinka he voivat tehdä siitä niin suuren numeron. Täsmälleen. Kaikki nauroivat, ja se loi niin iloisen tunnelman. Nauru on paras lääke. Miten vauva reagoi sen jälkeen? Vauva vain katseli ympärilleen, silmät suuria, ikään kuin odottaessaan suosion osoituksia. Se on hauskaa. Vauvoilla on niin ilmeikkäät kasvot. He todella tekevät. On hämmästyttävää, kuinka he voivat kommunikoida ilman sanoja. Varmasti. Onko kukaan muu kertonut hauskoja tarinoita vauvoista? Kyllä. Setäni kertoi tarinan ensimmäisestä kokemuksestaan vaipan vaihdosta. Voi ei. Nuo tarinat ovat aina mielenkiintoisia. Mitä tapahtui? Sanottaanpa, että se oli sotkuinen tilanne, mutta hän hoiti sen hyvin. Se tekee vanhemmuudesta niin mieleenpainuvan, eikö? Täysin. Se kaikki on osa seikkailua. Oppitunti 10. Luonto ja terveys. Huomenta, Anna. Olen miettinyt, kuinka tärkeää on viettää aikaa ulkona. Hei John. Olen samaa mieltä. Se on loistava tapa olla yhteydessä luontoon ja samalla pitää huolta terveydestämme. Täsmälleen. Kaikis ilma voi tehdä ihmeitä mielialallemme ja energiatasollemme. Kyllä.
Tunnen oloni aina virkistyneeksi puistokävelyn jälkeen. Minä myös. Luonnolla on rauhoittava vaikutus, jota on vaikea voittaa. Oletko kokeillut ulkoilua, kuten patikointia tai pyöräilyä? Rakastan vaellusta. Se on loistava tapa tutkia ja pysyä aktiivisena. Se kuulostaa hauskalta. Nautin pyöräilystä jokipolkua pitkin. Pyöräily on loistavaa kuntoiluun. Lisäksi voit kattaa enemmän maata. Totta. Ja rakastan uusien paikkojen löytämistä matkan varrella. Onko sinulla suosikkipaikkaa, johon pyöräilet? Kyllä, järven rannalla on kaunis paikka, jossa pysähdyn usein tauolle. Se kuulostaa rauhalliselta. Minun pitäisi liittyä seuraasi ensi kerralla. Ehdottomasti. Luonnosta on aina parempi nauttia ystävän kanssa. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan päivän raittiiseen ilmaan. Oppitunti 11. Nuoret lakimiehet. Hei Anna, luin siitä, kuinka nuoret lakimiehet voivat vaikuttaa asiakkaisiinsa. Hei John. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä sait selville? Näyttää siltä, että nuoret asianajajat valitsevat usein tapauksia, jotka he uskovat olevan lievempiä asiakkailleen. Tuossa on järkeä. He saattavat haluta rakentaa kokemusta vähitellen. Täsmälleen. Sen avulla he voivat saada itseluottamusta ja oppia kyysiä. Onko tämä lähestymistapa mielestäsi tehokas pitkällä aikavälillä? Kyllä, uskon, että se auttaa heitä kehittämään taitojaan ilman ylivoimaista painetta. Ja se voi johtaa parempiin tuloksiin myös heidän asiakkailleen. Asiakkaat arvostavat usein sitä, että heidän asianajajansa ovat suhteellisia ja ymmärtäviä. Olen samaa mieltä. Nuoret asianajajat saattavat olla paremmin yhteydessä nuorempiin asiakkaisiin. Luuletko, että he kohtaavat haasteita, joita kokeneemmat lakimiehet eivät kohtaa? Ehdottomasti. Heiltä saattaa puuttua samantasoinen tietämys ja yhteydet. Se on totta. Mutta heidän tuoreet näkökulmansa voivat olla valtava etu. Kyllä. Kyse on oikean tasapainon löytämisestä kokemuksen ja innovaation välillä. Täsmälleen. Olen utelias näkemään, miten tämä trendi kehittyy lakia-alla. Oppitunti 12. Vedenalaiset ihmeet. Huomenta, Anna. Kävin hiljattain akvaariossa ja se oli uskomatonta. Hei John. Se kuulostaa hauskalta. Mitä näit siellä? Ympärillä oli valtavia säiliöitä täynnä värikkäitä kaloja. Vau! Rakastan kalan katselua. Näitkö mielenkiintoisia lajeja? Kyllä. Siellä oli pellekaloja, enkelikaloja ja jopa meduusoja. Meduusat ovat niin kauniita. Ne näyttävät kelluvalta taiteelta. He todella tekevät. Tapa, jolla he liikkuvat, on lumuavaa. Opitko jotain uutta siellä ollessasi? Kyllä. Opin merensuojelun tärkeyden. Tämä on niin tärkeä aihe. Mitä voimme tehdä auttaaksemme? Yksinkertaiset asiat, kuten muovin käytön vähentäminen ja siivoustoimien tukeminen, voivat vaikuttaa. Täysin. Jokaisella pienellä teolla on merkitystä valtameriemme suojelemisessa.
Haluaisin joskus palata kanssasi akvaarioon. Oppitunti 13. Lukemisretriitti. Hei Anna, minulla oli eilen vapaa-aikaa kahvilassa, joten löysin mukavan istuimen ja luin kirjaa ajan tappamiseksi. Hei John. Se kuulostaa rentouttavalta. Mitä kirjaa luit? Otin käteeni mysteeriromaanin. Se oli aika koukuttavaa. Rakastan mysteereitä. Ne pitävät sinut istuimen reunalla. Mistä juonessa oli kyse? Se pyörii etsivän ympärillä, joka ratkaisee sarjan outoja katoamisia. Se kuulostaa kiehtovalta. Arvasitko lopun? Ei ollenkaan. Käänteet olivat odottamattomia, mikä teki siitä vielä paremman. Nautin, kun kirja yllättää minut näin. Kauanko luit? Päädyin lukemaan melkein 2 tuntia. Aika lensi. Se on hyvän kirjan taika. Luetko usein kahviloissa? Kyllä, mielestäni tunnelma on täydellinen lukemiseen. Kahvikin auttaa. Olen samaa mieltä. Lämmin juoma ja hyvä kirja luovat kodikkaan tunnelman. Täsmälleen. Entä sinä? Onko sinulla suosikkipaikka lukea? Pidän lukemisesta puistossa. Raitis ilma tekee siitä nautinnollisen. Se kuulostaa ihanalta. Pitäisi yrittää lukea ulkona useammin. Oppitunti 14. Kylmän kauden valitukset. Huomenta, Anna. Olen huomannut, että monet ihmiset ovat vilustuneet viime aikoina. Hei John. Kyllä, näyttää siltä, että kaikki kärsivät tukkoisesta nenästä ja raapivasta kurkusta. Itse asiassa en saa montaa vilustumista. Voin mennä kuukausia sairaamatta. Se on onnea. Mikä mielestäsi pitää sinut terveenä? Yritän syödä hyvin ja harjoitella säännöllisesti. Se näyttää auttavan. Se on hienoa. Vahva immuunijärjestelmä voi todella vaikuttaa. Ehdottomasti. Pesen myös käsiä usein, varsinkin flunssakaudella. Hyvä idea. Hygieniasta huolehtiminen on niin tärkeää. Minun pitäisi olla johdonmukaisempi sen kanssa. Se voi olla helppo unohtaa, mutta se on sen arvoista. Onko sinulla kotihoitokeinoja? Kyllä. Tykkään juoda lämmintä teetä hunajalla, kun tunnen vilustumisen alkavan. Se kuulostaa rauhoittavalta. Olen kuullut, että inkiväärite sopii hyvin myös vilustumiseen. Täysin. Se on mausteinen, mutta todella tehokas. Mitä teet yleensä? Pidän mieluummin lepäämisestä ja nesteytyksestä. Se yleensä tekee tempun minulle. Oppitunti 15. Matkasisään kirjautuminen. Hei Anna, oletko jo kirjautunut sisään matkallemme? Hei John. Ei vielä. Halusin ensin varmistaa, että kaikki tiedot olivat oikein. Se on fiksua. Kaksoistarkistus voi säästää meidät myöhemmiltä yllätyksiltä. Täsmälleen. En halua missata mitään tärkeää tietoa. Entä sinä? Kirjasin sisään eilen illalla. Se oli supen helppoa netissä. Se on hienoa. Saitko maihinnousukortit? Kyllä tein. Tallensin ne puhelimeeni,
joten olen valmis. Täydellinen. Minunkin pitäisi tehdä se. Se on niin kätevää. Varmasti. Lisäksi se vähentää paperihävikkiä. Oletko innoissasi matkasta? Täysin. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan uusiin paikkoihin ja kokeilemaan paikallista ruokaa. Minä myös. Olen kuullut, että katuruoka siellä on hämmästyttävää. Olen odottanut sitä innolla. Tehdään lista kokeiltavista asioista. Hieno idea. Voimme suunnitella ruokaseikkailujamme yhdessä. Oppitunti 16. Aamurutiinit. Huomenta, Anna. Asetan herätyksen yleensä kello 7.00. Mikä on ensimmäinen asia, jonka teet heräämisen jälkeen? Hei John. Venyttelen hieman ja juon sitten lasillisen vettä. Se on hyvä tapa. Nesteytys on tärkeää nukkumisen jälkeen. Kyllä. Se auttaa herättämään minut. Entä sinä? Yleensä tarkistan ensin puhelimestani viestit ja sähköpostit. Tuossa on järkeä. Yhteydenpito on avainasemassa. Sen jälkeen haluan tehdä nopean aamiaiseen. Mitä syöt yleensä aamuisin? Minulla on usein kaurapuuro tai smoothie. Se on nopea ja terveellistä. Hienoja valintoja. Yleensä syön paahtoleipää avokadon kanssa. Nam. Se kuulostaa herkulliselta ja ravitsevalta. Se todella on. Onko sinulla erityisiä aamurituaaleja? Joskus meditoin muutaman minuutin aloittaakseni päiväni rauhallisesti. Se on upea käytäntö. Täytyy yrittää lisätä se rutiiniini. Sinun pitäisi ehdottomasti. Se on loistava tapa keskittyä mielesi tulevaan päivään. Oppitunti 17. Consume Insights. Hei Anna, meidän tulee ottaa projektissamme huomioon myös kuluttajien vaatimukset. Hei John. Ehdottomasti. Heidän tarpeidensa ymmärtäminen on menestyksen kannalta ratkaisevaa. Mitkä ovat mielestäsi tärkeimmät huomioitavat tekijät? Mielestäni laatu ja hinta ovat tärkeitä. Kuluttajat haluavat vastinetta rahoilleen. Se on totta. Myös mukavuudella on suuri rooli heidän päätöksissään. Täsmälleen. Jos tuotetta on helppo käyttää ja se on houkuttelevampi. Ennen trendi. Niiden perässä pysyminen voi olla haaste. Kyllä. Trendit muuttuvat nopeasti, joten ajan tasalla pysyminen on välttämätöntä. Onko sinulla strategioita kuluttajien mieltymysten tutkimiseen? Kyselyt ja sosiaalinen media voivat tarjota arvokkaita oivalluksia. Hieno idea. Yhteydenpito suoraan asiakkaiden kanssa voi johtaa parempiin tuloksiin. Varmasti. Se auttaa myös rakentamaan luottamusta ja uskollisuutta. Aivoriihimme tapoja kerätä tämä tieto tehokkaasti. Oppitunti 18. Ajanhallinnan kamppailut. Huomenta, Anna. Olen viime aikoina kohdannut haasteita ajan hallinnassa. Hei John. Kerro minulle siitä. Mitä on tapahtunut? Tuntuu,
ettei vuorokaudessa ole koskaan tarpeeksi tunteja kaiken tekemiseen. Ymmärrän täysin. Työn ja henkilökohtaisen elämän tasapainottaminen voi olla hankalaa. Täsmälleen. Huomaan usein priorisoivani tehtäviä, mutta jään silti jälkeen. Oletko yrittänyt tehdä päivittäisen aikataulun tehtävien järjestämiseksi? Minulla on, mutta joskus tapahtuu odottamattomia asioita, jotka tuhoavat suunnitelmani. Se on turhauttavaa. Joustavuus on tärkeää, mutta niin on myös tavoitteidesi pitäminen. Totta. Ehkä minun pitäisi varata tiettyjä aikalohkoja tärkeitä tehtäviä varten. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Se auttaa luomaan rutiinia. Kyllä. Ja minun on opittava sanomaan ei asioille, jotka eivät ole välttämättömiä. Täysin. Aikasi suojeleminen on ratkaisevan tärkeää tuottavuuden kannalta. Aloitan näiden muutosten toteuttamisen ja katson kuinka käy. Oppitunti 19. Tekninen tehokkuus. Hei Anna, oletko huomannut kuinka tehokkaita älypuhelimemme ovat nykyään? Hei John. Se on totta. Voimme saavuttaa niin paljon muutamalla napautuksella tai pyyhkäisyllä. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka voimme tehdä ostoksia, kommunikoida ja jopa hallita aikataulujamme yhdellä laitteella. Tiedän. Ja saatavilla olevat sovellukset helpottavat tehtäviä paljon. Mikä on suosikkisovelluksesi? Tykkään käyttää tuottavuussovellusta tehtävieni seuraamiseen. Se todella auttaa minua pysymään järjestyksessä. Se on fiksua. Käytän kuntosovellusta harjoitusteni ja edistymiseni seuraamiseen. Se on hienoa. On niin tärkeää pysyä aktiivisena. Oletko nähnyt parannuksia? Kyllä. Tunnen itseni energisemmäksi ja olen jopa alkanut asettaa kuntotavoitteita. Se on inspiroivaa. Tavoitteiden asettamisella on suuri ero motivaatiossa. Varmasti. Lisäksi voin ottaa yhteyttä ystäviin sovelluksen kautta rohkaisuakseni. Se sosiaalinen puoli on hyödyllinen. Se pitää sinut vastuullisena ja tekee siitä hauskempaa. Täsmälleen. Teknologia voi todella parantaa jokapäiväistä elämäämme, jos käytämme sitä viisaasti. Täysin. Odotan innolla, miten se kehittyy edelleen. Oppitunti 20. Tulevaisuuden suunnittelu. Huomenta, Anna. Olen ajatellut tulevaisuuttani paljon viime aikoina. Hei John, mitä sinulla on mielessäsi? Haluan hakea ensi vuonna joihinkin ohjelmiin jatkaakseni opintojani. Se kuulostaa jännittävältä. Mistä ohjelmista olet kiinnostunut? Harkitsen ympäristötieteitä. Se on niin tärkeä ala. Täysin. Planeettamme ongelmien vuoksi on elintärkeää tutkia sitä. Eikö? Toivon voivani aloittaa opinnot pian hakemuksen jättämisen jälkeen. Hienoa, että on selkeä tavoite. Oletko katsonut tiettyjä yliopistoja? Kyllä, olen löytänyt muutamia, jotka tarjoavat mahtavia kursseja. Minun täytyy käydä heidän luonaan. Vierailu on hyvä idea. Saat tuntuman kampuksesta ja yhteisöstä. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että se sopii minulle.